No niin, hyvää huomenta. Mä heräsin tossa justiin vähän aika sitten. Kerkisin pukea vaatteet ja laitoin hiukset. Ja nyt sitten mä petaan sängyn ja tää on aina hyvä kysymys, että mitenkä niin miehet saa tän lakanan joka yö rullalle. Joten joo, pedataan tästä nyt sänky ensin. Niin kun tämä lakana oli ihan normaalisti vielä eilen illalla, kun mentiin nukkumaan. No niin, nyt on taas pikkusen siistimpää, kun on vaatteet pois lattialta. Nyt vähän aamupalaa tässä. Tällä kertaa teen näkkileipää ja sit mulla on tässä maitoa. Mulla on tässä nyt muutamia varusteita, joita mä saan nyt kunnostusprojektiheppujen mukana. Näissä on kaikissa vähän jotain pientä fiksailtavaa, joten mä katson nyt, että mitä näistä pitää korjailla. Ja tosiaan puran sellaiset kohdat, jotka mun pitää joko liimata uudestaan tai jollain tavalla muokata. Ja sitten mulla on tässä toi viimeinen kunnostusheppa, siitä pitää muutamat reijät paikkailla. Tässä on nyt näitä varusteita vähän purettuna. Eli esimerkiksi kaikki nämä kohdat, jotka oli niinku liimattu, niin mä siistin nämä, koska sieltä oli tullut kuuma liima aika paljon yli. Sitten mä purin ton näyttelyryömmun kokonaan, koska se oli vähän liian iso. Ja se oli siis yhdestä osasta tehty. Siinähän pitäisi olla kaksi osaa. Ja sitten muun muassa tosta mä otin soljet pois, koska siinä oli ihan liian pienet soljet. Eli nämä hihnat menee ihan ryppyyn, jos siinä käyttää tällaisia pieniä tölkkiklipsyjä, niin mun pitää vaihtaa siihen varmaan isommat soljet. Sitten nämä korvahuput, nämä mä leikkasin jo paremman muotoiseksi. Nämä ei nyt mitkään hirveän muotovalio korvahuput ole, mutta siis nämä on nyt niinku leikattu silleen muotoon. Täällä oli sellaista niinku tosi röpöleistä reunaa ja yritin niitä vähän niinku leikata paremmaksi ja muotoilla. Eli periaatteessa nuo korvahuput on nyt niinku valmiit. Nämä muut varusteet nyt pitää vielä tosiaan muokkailla. Täällä on tää loimi. Siitäkin, kuten oikeastaan jokaisesta varusteesta, siistin niitä niinku ylitursunneita kuumaliimoja pois ja leikkasin tätä vähän niin kuin paremman muotoiseksi. Eli noita kulmia etenkin, tulee vähän pyöristelin. Sitten niin kuin näissä liimauskohdissa oli aika monessa sillä, että tämä niin kuin takana oleva tekonahka, että se niin kuin näkyi tänne oikealle puolelle, niin siistin ne kohdat. Ja seuraava projekti onkin nyt sitten kokeilla nämä kaikki varusteet hevosen päälle ja katsoa, että nämä on niin kuin silleen mittasuhteeltaan oikeet. Koska nämä on aika isoja nämä varusteet, ne oli mun mielestä, ne on varmaan tarkoitettu niin kuin sille valkopäiselle ja kirjavalle hepalle, jotka tosiaan oli tuossa mulla kunnostuksessa, koska nämä on tosi isoja jotkut. Niin mä vähän teen niistä paremman kokoisia, että ne mahtuisi sitten niin kuin niin sanotusti normikokoiselle kepparille. Ja tosiaan katon mittasuhteet oikein, teen näihin paremmat reijät. Ja muutenkin, jos on jotain sellaista fiksailtavaa, niin fiksailen. Ja tässä rintaremmissä ei ole niin kuin mitään kiinnitystä, että on vaan tuollainen kaulan yli laitettava. Niin mä mietin, että onko tässä tarpeeksi, että saisinko mä laitettua siihen soljen vai jätänkö sitten tollaiseksi sen. Niin ja sitten näitä koristeita tosiaan vähän kans kiinnittelin paremmin, osasta ne on irtoamassa. Seuraavana laitetaan tosiaan pyykkikone päälle ja sitten mä käärin noi edelliset pyykit tosta pois. Ja sitten tunnin päästä saadaan tyhjätä pyykkikone. Ja paidat meneekin sitten henkarille. Mutta nytten seuraavana mä ajattelin ommella näille kahdelle hepalle merkit. Eli mulla on tässä työn alla kaksi myyntiheppaa. Nämä on tehty molemmat velboasta, sellaista jämäpaloista, mitä mulla oli. Toinen on tällainen normikokoinen punaruskea. Sille tulee tähti ja turpapilkku. Sitten tää toinen on varsa kautta pikkuponi ja sille tulisi tähtipiirto. Elikkä ei muuta kuin ommellaan nämä merkit nyt kiinni.
Sen jälkeen, kun saan molemmille hepoille ommeltua merkit, niin mä otin saman tien työn alle noin kunnostettavat varusteet. Mä kokosin niitä ton mustan kunnostushepan ja sitten tän punaruskean myyntihepan päälle. Näistä mun piti toi näyttelyriimu tehdä kokonaan alusta asti, mutta sitten noihin suitsiin ja rintaremmeihin oli lähinnä niinku hihnojen lyhentelyä, solkien laittamista ja sitten niinku reikien tekemistä noille soljille. Ja sitten samaten tein noihin yksiin suitsiin uudet kuolaimet. Joten ei muuta kuin kunnostetaan nämä kaikki varusteet nyt tästä. Tässä näette nyt kaikki nuo fiksoitut varusteet. Eli tosiaan siinä oli 3 tällaista rintaremmiä, sitten oli 2 suitset ja sitten oli tosiaan noin 2 korvahuppua, jotka mä tuossa jo aikaisemmin fiksasin ja sitten oli tää 1 loimi. Elikkä näistä nyt lyhentelin hihnoja, sit mä laitoin noihin keltaisiin nailon varusteisiin niin kun oikein kokoiset soljet ja tein noihin nailon suitsiin uudet kuolaimet, koska ne oli aivan liian pitkät, ne alkuperäiset. Ja muutenkin tällaisia vähän pikkufiksauksia nyt näihin varusteisiin. Ja sitten tosiaan tuosta mustasta hepasta, niin siitä korjasin parit reijät. Siinä oli loppujen lopuksi peräti 5 reikää. Ja nyt sitten, kun mä sain nämä varusteet korjattua, niin mä otan näistä nyt seuraavana myyntikuvat, jotta mä saan sitten laitettua nämä myyntiin. Seuraavaksi mä teen tässä vähän tietokoneella hommia. Eli mä otin tosiaan justiin äsken kuvat noista kaikista myyntivarusteista. Niin nyt mä sitten käyn läpi noin kuvat. Ja valitsen sitten niin kuin kaikista varusteista yhden parhaan kuvan, jonka mä sitten editoin. Ja noista korvahupuista pitää tehdä sitten kollaasi vielä. Ja sen jälkeen sitten tosiaan lataan tonne myyntisivulle ja kirjoittelen sinne tekstit ja hinnat näistä kaikista. Eli laitetaan tässä nyt nämä tuotteet myyntiin. No niin, nyt on ruokatauko. Ja siis tosiaan me syödään muutakin kuin jauhelihrisottoa, mutta hauskasti sattui, että just edellisellä maidella olin tehnyt kanssa jauhelihrisottoa. Mutta tosiaan nyt ruokatauko. Pihalla alkoi satamaan. Mutta joo, tämä on tällä hetkellä näkymä meidän makuuhuoneen ikkunasta, eli vihdoinkin toi hemmetiruma rakennus hajotetaan tosta kokonaan pois. Mä lähden tässä kohtaa käymään kaupassa, eli ihan ruokakaupassa. Ja voi olla, että käyn hakeessa jostain myös sitten ruokaa tai jälkkäriä. Kävin tossa tosiaan Ideaparkissa, eka kaupassa ja sitten hain Jungle Swiss Barista tällaisen.
Ja nyt sitten ajellaan takas kotiin. No niin, nyt on kaupassa käyty ja tosiaan haistavani jälkkäriä, eli Flaming Smoothia jälkkäriksi. Mä laitan tosiaan nämä ostokset jääkaappiin ja sit mä ajattelin pitää pienen breikin, mennä vähän pelailemaan tietokoneella. Eli pidän nyt tosiaan pienen tauon. Meen vähän hetkeksi pelaamaan ainakin Windows Islandsia. Mutta pidän tässä ihan pienen pelitauon, ehkä joku puoli tuntia. Tässä kohtaa mä julkaisen nyt tonne Instagramiin. Eli tällä kertaa ihan tonne feedin puolelle. Sinne ei ole taaskaan tullut hetkeen julkaistua. Mä valitsin tän yhden kuvan, jossa on kaikki noin mun hepat. Silloin kun tosiaan kuvailin sen testataan keppariratsastusta videon. Eli otin myös silloin kuvia samalla kertaa. Niin tää on yksi niistä kuvista. Ja tällä kertaa kyselin vähän, että mikä on mun seuraajien lempikeppari niin kuin mun hepoista. Eli onko se Poju, Tuikku vai Jupi, jotka tosiaan on kaikki tässä kuvassa. Joten ei muuta kuin julkaista vaan kuva sinne. Joo, mä ajattelin tässä nyt imuroida, että tulee sitten tämän viikon viikkosiivous tehtyä tänään. No niin, nyt on imuroita ja imurian latauksessa. Nyt tässä välissä mä teen pikkusen tuota opinnäytetyötä. Nyt kun mä vihdoin olen saanut sen aiheen, jota ei tällä kertaa peruttu, ja kaikki sopimukset on nyt vihdoin saatu allekirjoitettua, niin voin alkaa tekemään tätä, että ei taas mene pari päivää haaskaan. Niin kuin sen edellisen aiheen kanssa, joka sitten peruttiinkin, koska kollega oli jo ehtinyt antaa sen toiselle tekijälle, niin pieniä takaiskuja ollut tässä kyllä todella todella paljon tämän opparin kanssa, mutta ehkä nyt pikkuhiljaa voi alkaa uskoa siihen, että nyt mulla on se aihe ja mä voin oikeasti alkaa tekemään sitä opparia. Itse sitä numerista aineistoa mulla ei vielä ole, mä saan sen tässä vasta muutaman viikon kuluttua, kunhan yhteistyökumppani saa sen sieltä kerättyä. Mutta voin tässä kohtaa jo etsin niin kuin lähteitä ja keräillä vähän sieltä tekstiä niin kuin tuohon teoriapohjaa varten ja pikkusen alkaa jo jopa kirjoittelemaan jotain. Mulla on tuolla jo jonkun verran tuolla opparipohjalla tekstiä. Mutta tosiaan jatkan tässä nyt tavoitteena ehkä joku puolesta tunnista tuntiin. Tässä vähän käydään näitä lähteitä läpi ja saada jonkun verran kirjoiteltua. Lauri tuli tässä justiin kotiin ja toi mulle postista paketin. Eikä täällä on kankaita. Jälleen kerran uusi velvoitilaus. Vähän täydennystä myyntivalikoimiin. Elikkä avataan tässä tää paketti ja katsotaan mitä se pitää sisällään. Tosiaan tällä kertaa tilasin tällaista punaruskeeta, velvoa, sitten on valkosta ja kolme tuollaista erilaista vaaleanruskeeta. Yksi on vähän tollanen niin kuin beikehtävä ja sitten on kahta eri harmaata. Tällainen tummempi ja sitten tällainen vaaleampi. Ja nämä kankaat on tosiaan nyt tässä ylösalaisin. Mä tässä justiin äsken vähän edistin tallissa asuneet osa 1 toritaimia. Elikkä tää on melkein valmis video. Mä vähän kuvasin siihen klippejä tosta mun vanhasta kepparivihosta, jonka mä löysin vanhempien luota. Ja sitten editoin tässä tätä videota. Eli just laitoin noita videoklippejä sinne. Sitten jo laitoin niinku siirtymiä. Kuvat oli about niinku oikealla kohdillaan. Ja niinku noi videoklipit, joita mulla oli noiden vanhojen heppojen ratsastelusta. Ja sitten justin ääniraitaa vähän laitoin. Katoin, että se on niinku oikeassa kohdissa. Ja vähän parantelin vielä, että ei ole mitään niinku sellaisia tyhjiä taukoja siellä. Ja muutenkin välillä sekoilen sanoissa, niin sellaisia joutuu välillä leikkaamaan sitten pois. Nyt mä käyn tämän mun kirjepinon läpi. Eli tässä on siis muun muassa laskuja ja kaikki tällaisia opintorahalappuja sun muita. Ja sitten noita vakuutusjuttuja, niin mä käyn nää läpi ja heitän sitten niinku vanhimmat roskin ja sellaiset, mitä mä en enää tarvi. No niin, toi pinkka on se, minkä mä pidän. Ja tää on sitten ne, jotka menee roskiin, eli vanhoja verokortteja, ajoneuvoveroja, kirjekuoria, niinku tyhjiä kirjekuoria ja muuta tollaista niinku infolappuja, joita ei tarvi enää säästää. Niin nyt sitten saan tosiaan ton korin pikkusen parempaan järjestykseen. Elikkä saan noin mun heippakirjat paremmin järjestettyä ja sitten noi vanut mahtuu myös tänne paremmin. Eli noi lippulappuset on nyt tuolla sitten. Elikkä tänään on tällaisia niinku ylläpitojuttujen tekemistä lähinnä. Näitä en ollut 2 vuoteen käynyt läpi, niin oli välillä ihan hyvä käydä ne läpi. Nyt mä sitten lähden tekemään harjaa näille 2 myyntihepalle. Päätin, että teen tälle pikkuponille tällaisesta beikestä langasta harjan. Ja sitten tälle punaruskeelle tulisi mustasta. Ja tää musta on nyt sitä, joka jäi ylittää siitä kunnostettavasta kirjavasta, jonka mä tein sillä edellisellä Work With Meillä. Tai niin kuin kunnostin. Elikkä hyödynnän nyt tosiaan sitten tämän langan.
Lähdetään nyt vaan tekemään. Ja mä aloitan tästä isommasta hevasta tän harjan tekemisen. Tässä on nyt tän normaalikokkaisen harja valmiina, eli mä tein siitä tällaisen vähän pidemmän. Tää on ehkä tällainen vähän niin kuin arabimallinen heppa, pikkusen sirompi, niin tälle sopii sitten hyvin tällainen vähän pidempi harja. Sitten vaan tehdään tälle pikkuponille vielä harja, ja se tulee tosiaan tästä peikestä villalangasta. Nyt on tällä pikkuponillakin harja. Eli tein siitä tällaisen suunnilleen keskipitkän harjan. Eli tämmönen beike sopii ihan kivasti tälle. Eli nyt on näillä molemmilla hepoilla harja päässä. Ja mä en varmaan tänään nyt jatka näitä myytiheppoja tämän enempää, mutta saatiin ihan mukavasti tänään nyt edistettyä näitä. Aika lailla sen jälkeen, kun sain kaikki päivän työt tehtyä, niin loppuilta lähinnä vaan pelailtiin. Ja sitten mä vähän luin tuossa yhtä kirjaa ennen kuin mentiin nukkumaan. Eli tosiaan siinä oli tämä video. Kiitos paljon katsomisesta. Muista jättää tykkäys ja kommentti ja tilaa kanava, jos et ole jo tilannut. Ja nähdään sitten seuraavalla videolla. Siihen asti, hei hei!